Moro, mä oon Tere ja mä halusin nopsaan kommentoida tätä vasemmistopuolueiden ikiaikaista väittämää siitä, että suurituloiset tai hyvätuloiset ei osallistu hyvinvointiyhteiskunnan peruspalveluiden rahoittamiseen, ainakaan niin suuresti kuin, kuin pienituloiset. Ja, ja, tätä samaa laulua Vasemmistoliiton puheenjohtaja Lee Anderson laulo Iltasanomien vaaligrillissä tuossa eilen. Ja annetaan Lee Andersonin kertoa omin sanoin koska onhan se epäreilua, että tavalliset palkansaajat, esimerkiksi osallistuu meidän kunnallisten peruspalveluiden rahoittamiseen kunnallisveron kautta. Mutta suuria pääomatuloja saavat suomalaiset eivät käytännössä osallistu lainkaan, vaan ne maksaa vain pääomaveroa, jossa meillä on vain kaksiportainen progressio mm. käytännössä. Usein on sanoa, että tota, niin, tosi kuntaverotuksen tuloraja on noin 16 000 euroa sen alle, ei maksa kukaan mitään. Niin, niin kuin mä sanoin, se on joo. kaikkein pienituloisimpien osalta progressiivinen, mutta jos katsotaan kaikkein suurituloisimpia suomalaisia, niin ne ei osallistu samassa mittakaavassa me, meille kaikkien kannalta tärkeiden peruspalveluiden rahoittamiseen. Ja siksi mielestäni tämmöinen pääomaverotukseen valtion tasolla kohdistuva uudistus oli varsin hyvä tehdä, ja sitten ohjata ne tuotot esimerkiksi vanhuspalveluiden vahvistamiseen kuntatasolla, tai koulutuksen Joo. vahvistamiseen kuntatasolla, josta kaikki hyödyntää. Mä haluan heti tähän alkuun sanoa, että tämä on yksi väärin, mitä Li Andersson just tuossa sanoi. Siihen on useampikin syy... Käydään niitä syitä läpi. Yksi tärkeimmistä on tietysti se, että vasemmisto elää tämmöisestä vastakkainasettelusta, jossa rikkaita asetetaan vastakkain muiden suomalaisten kanssa ja elätellään tämmöistä valheellistaa mielikuvaa siitä, että rikkaat ei tai hyvätuloiset ei osallistu hyvinvointiyhteiskunnan palveluiden tai peruspalveluiden rahoittamiseen, mutta tämä ei pidä paikkansa. Ja tämä, tämä narratiivi on paljolti lähtöisin toki aatteesta, mutta myös tästä Kelan blogissa vuonna 2012 julkaistusta kirjoituksesta, jossa tuota, Heikki Hiilamo ja Pertti Honkanen esittivät tämmöisen hyvinvointiyhteiskunnan vapaamatkusta tuota, ja hypoteesin, ja, he perusti sen äh, käytännössä tähän taulukkoon, joka on nyt kymmenisen vuotta kiertänyt tuolla ympäri sosiaalista mediaa ja mediaa, jossa ää, näennäisesti osoitetaan, että kun, kun tulot on kasvanut tuonne vähän reilu 50 <coughs> tai noin 80 000 euron tuota, vuosituloihin, niin, niin tuota, osalla porukasta alkaa tämä tää, efektiivinen veroaste alkaa tippua radikaalisti, ja tätä on pidetty jonkinlaisena merkkinä siitä, että hyvät tuloset ei, ei osallistu tai eivät joudu maksamaan niin paljon veroa kuin esimerkiksi keskituloset tai pienituloset. Mutta, ja sain tämän juuri itsekin selville, ää, asia ei todellisuudessa ole näin, vaan tässä taulukossa ei ole huomioitu esimerkiksi vähennyksiä tuolta, tuolta sijoitustappioista. Ja, ja miltä tämä näyttää, kun, kun tuota, kaikki olennainen data otetaan huomioon. Tämä on tuota vuonna 2016 silloin sen tuota, ekonomisti oli kärkkäsi julkaiseman blogi ja vastine tähän Kelan blogissa e esitetty väittämään. Ja todellisuus on se, että kun kaikki olennainen data otetaan huomioon, niin, niin, tuota, niin kuin arvata saattaa, niin, niin absoluuttisesti kuin suhteellisestikin hyvätuloiset maksavat paljon enemmän veroja kuin keskituloiset tai, tai vaikka pienetuloiset. O, ois, kaikki muu olisi täysin mahdotonta tässä meidän riistoverotusjärjestelmässä ja, ja tota, onkin, onkin hämmästyttävää, että vaikka tätä dataa on ollut koko ajan saatavilla, niin mediassa näitä, näitä tota, valheellisia ja virheellisiä väittämiä ei ole. Ei ole lähdetty ainakaan kovin aktiivisesti korjaamaan. Toinen asia, mikä on huomattava, niin on se, että kuinka pieni osuus suomalaisista edes on potentiaalisesti niitä hyvätuloisia, joita nyt ollaan jahtamassa. Ja käytännössä me puhutaan muutaman prosenttiyksikön kokoisesta porukasta, joilla, joilla tämä verotuksen tai veroasteen hajonta on totta kai isompaa, mutta tässä kun on jaettu 10 000 henkilön Tuotta, tai jokainen piste tässä taulukossa on 10 000 henkilöä, niin me nähdään, että suuri, suuri massa on täällä, täällä työttömissä ja, ja tuota keski- ja pienituloisissa ja, ja ylemmässä keskiluokassa. Mutta jos puhutaan oikeasti hyvätuloisista, niin, niin käytännössä hyvin marginaalisen pieni, pieni osa suomalaisista on es niitä niin sanottuja hyvätuloisia, tai kuuluu sinne ylimmän ää, desiilin niin kärkeen. Ja tätä pientä osuutta porukasta, että ehkä tämä tää, tää, tota, veromaksajien Taulukko havainnollistaa sitä paremmin. Mutta kun puhutaan yli 100 000 euroa tienaavista, niin heitä on noin 2,4 prosenttia suomalaisista. Ja, ja yli 50 000 euroa vuodessa tienaavista tai tienaavia on 13 prosenttia. Eli käytännössä se, mitä vasemmisto esittää tekevänsä, niin he, he juoksevat käytännössä tämmöisen no 15-10 prosentin korkeintaan. Tai, tai ehkä vain 5 prosentin tuota osuuden perässä ä, suomalaisesta. Tavallaan, että et meitä on niin, Suomessa on niin vähän aidosti hyvätuloisia tai rikkaita, että et, et, tuntuu järjettömältä, että, et, tuntuu, että muutama puolue juoksee että muutama henkilön perässä kuvitellen, että he ei osallistu tämän hyvinvointiyhteiskunnan rahoittamiseen, vaikka todellisuus on, on tietysti aivan toinen. Hyvätuloiset maksaa suhteellisesti ja absoluuttisesti paljon enemmän veroja kuin esimerkiksi pienituloiset. Ja se näkyy tästäkin, tästäkin tuota, että, että osuus maksetuista veroista. Käytännössä ylin tulodesiili tai ylin 15 prosenttia meidän tulonsaajista niin, niin maksaa suurimman osan, osan tuota Suomessa kerätyistä ää, tuloveroista. Ja, ja se, minkä, se pointti, minkä mä haluan tässä nyt tehdä, on se, että, että, että tämmöinen nykyinen riistoverotus jo, jo heikentää meidän suomalaisten työnteon kannustivia, kannustimia aivan merkittävästi. Meidän marginaaliveroprosentit huitelee, huitelee lähes 50 jo ihan niin keski, keskitulosilla tai vähän yli keskitulon tienaavilla. Ja se, se tarkoittaa siis sitä, että, että jokaisesta tienotusta lisäeurosta niin lähes puolet menee valtiolle. Sitten kun mennään vähän isompiin tuloluokkiin, niin jo yli puolet menee, ja, ja sitten pahimmillaan voi joutua maksaa jopa yli 60 prosenttia tienotusta lisäeurosta. Ja siihen on tietysti syy, että, että, jos tuloveroissa on tämmöinen näin kova verokiila, niin siihen on ihan syy, miksi, miksi täällä tuota isommissa tuloissa niin ihmiset alkaa siirtää sinne pääomaverotuksen puolelle sitä, sitä omaa tuloa. Tai, tai tuonne tuota, esimerkiksi osinkoihin, koska silloin pystyy edes jollain tavalla pitämään tämän oman veroasteensa maltillisena, vaikkei sitä pystykään tiputtaa muiden alapuolelle, niin se edes jollain tavalla kohtuullistuu. Ja tämä tekee aivan hurjat ää, tuota, kannustinloukut suomalaisille. Ää, tienata lisää ja, ja yrittää enemmän ja, ja parantaa sitä omaa työtehokkuutta. Kun koko ajan puhutaan siitä, että pitäisi saada lisää tehokkuutta, niin, niin voisiko olla, että, että tämmöinen järjetön verokiila voisi olla yksi syy, miksi Suomessa tehokkuus ei nouse sillä tavalla kuin ku ehkäpä muissa länsimaissa. Ja tämä erityisesti, tämä verokiila iskee nimenomaan pienituloisiin. Ei, ei, tota, jos me katsotaan ihan tämmöistä, tota, tässä nyt on muutamakin esimerkki. Jos mennään ihan tämmöiseen yksi asuvan käytettävissä oleviin, tämä on siis Vattin tutkimus muutaman vuoden takaa, yksi asuvan käytettävissä olevat tulot vuonna 2015 ja työllistyvä saa työmarkkinatukea, niin tässä on se, miten, miten tuota henkilön nettotulot mahdollisesti ää, kehittyy. Ja tässäkin niin kuin nettohyöty nettohyöty siitä saadusta työpaikasta, niin se alkaa aidosti kasvaa kunnolla vasta tuolla 1800 euro <coughs> Ennen sitä on vähän siinä ja tässä, että kuinka paljon kannattaa omaa aikansa, vapaa-aikansa uhrata ää, työnteolla. Ja, ja toinen tietysti paljon, paljon huolestuttavampi kohta on se, kun sitten kun aletaan saada lapsilisiä ja, ja tota, päivähoidon tukia ja kaikkea muuta, niin tässä on Ka tai viiden hengen perhe, kaksi aikuista, josta molemmat saa työmarkkinatukea ja kolme lasta, josta kaksi on päivähoidossa. Niin, niin tota, tässä on käytännössä se kannustin. Eli ennen kuin rupeat, ottaa tulot ylittämään yli 3200 euroa, niin netto, nettohyöty töissä käynnille on tasan nolla. Eli käytännössä sun ei kansi uhrata 160 tuntia kuukaudesta sun vapaa-aikaa ennen kuin se tarjotun työn palkka on yli 3200 euroa. Ja tätä kutsutaan tulo, ja, ja, ei, ei tämmöistä saisi päästä tapahtuun. Ei hyvässä verojärjestelmässä ää, ja, ja tuota, tukijärjestelmässä niin kannustimet ole tällaisia, että, et sun käytännössä ei kannata lähteä pois kotoa ennen kuin saat heti keskitulosen työn tai, tai, tuota, tai mahdollisesti niinkö, omalle koulutustasolle aivan niinkö, epärealistisen, mahdollisesti epärealistisen tulotason. Ja, ja tämä on se meidän todellinen ongelma. Ei se, että, että joku tienaa, Tienaa tuota 100 tonnia. Ei näitä ihmisiä verottamalla voida auttaa niitä ihmisiä, jotka, niitä pariskuntia esimerkiksi, jotka on työmarkkinatuella, tai niitä ihmisiä, jotka on työmarkkinatuella se, että, että, me yritetään lisätä progressiota merkittävästi ja, ja yritetään niin verottaa tämä meidän kansakunta vaaraksi, niin se on täysin mahottomuus. Se on vähän niin kuin istus ämpäriä ja sitten yrittäisi kahvasta vetämällä nostaa itseensä maasta ylös. Se ei vaan yksinkertaisesti onnistu ja Suomessa on jo valmiiksi kokonaisveroaste maailmaa aivan huippuluokkaa. Niin, niin tota, ei, jos me edelleen lisätään pro, veroprogressiota ja me edelleen lisätään kokonaisveroastetta, niin, niin tota, ei, ei köyhät siitä hyödy yhtään millään tavalla. Siinä käy vaan sillä tavalla, että et rikkaat lähtee tästä maasta pois ja, ja me, me tota, muut jäähän tänne sitten kannattelemaan, kannattelemaan tätä äh, savialoilla huojuvaa jättiläistä, jonka, tota, jonka tulevaisuus näyttää jo tällä hetkellä kohtuullisen synkältä. Mutta tämän halusin sanoa. Toistan vielä. Suurituloiset ja hyvätuloiset maksavat niin absoluuttisesti kuin suhteellisestikin paljon enemmän veroja kuin pienituloiset ja köyhät. Se on aivan selvä asia. Ja toinen selvä asia on se, että suomalaiset ei voi verottaa itteensä vauraiksi. Se on täysin mahdotonta. Mutta näihin sanoihin, me palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.